terveisiä Helsingin Viikistä. Me ollaan tultu tänne tutustumaan geokätköharrastukseen ja siitä meille kertoo paremmin Nella, joka harrastaa geokätköilyä koiransa Napin kanssa. Ja ihan alkuun kysyisin, että minkälaisesta harrastuksesta tässä on kyse? No siis ulkoiluharrastus tai etsitään niinku ulkoa luonnosta tai sille kätköjä. Et voi olla niinku ihan metsässä. Ihan umpipusikossa metsässä tai sit voi olla niinku kaupungissa jossain vilkkaalla niinku tälleen. Joo, ja onko siinä aina joku vihje, mikä vähän auttaa löytämään sen kätkön? Joo, et kaikki se ei ole vihjettä, mutta yleensä on. Voiko siihen käyttää apuna jotain vaikka sovelluksia tai kännykän appeja tai jotain tällaista? Joo, pitää niinku ladata GeoCaching-sovellus tai sitten voi myös netistä, mutta se on vähän hankalempi jotenkin mun mielestä käyttää. Kuinka kauan sä oot itse etsinyt geokätköä ja harrastanut tätä ulkoilulajia? No suurin piirtein vuoden. Ja kuinka monta kätköä siinä ajassa on löytynyt Napin kanssa? 55. Okei, 55 on aika monta kätköä. Minkälainen on ollut suurin kätkö, minkä sä oot löytänyt? Mä en oikein muista, mutta varmaan joku niinku eväsrasian tai kenkälaatikon kokoinen. Okei, eli aika iso. No entäs sitten pienin? No tää kätkö. Joo, eli me ollaan tällä hetkellä yhden geokätkön luona. Ja sä voisit itse asiassa Nella näyttää, mistä se kätkö löytyi. Eli tässä on pienen pieni geokätkö. Se on tämmönen metallinen pieni purkki. Siinä on siis ihan kierteet ja pieni rasia. Ja mitä sieltä sisältä löytyy? Siellä on pienen pieni paperi. Ja mitä sinne paperiin itse asiassa pitäisi tehdä, jos tämmöinen pieni kätkö löytyy? Sinne pitää laittaa niinku päivämäärä ja sitten oma nimi. Joo, ja koska sä löysit jo tän vähän aikaisemmin tänä kesänä, niin sä oot jo tehnyt sinne sun omat merkinnät, eiks vaan? Joo.